Nyt me ollaan täällä yrittävä talolla, niin me saatiin tästä hankkeesta mahdollisuuksia. Mitähän ne muut sai? Esteettömyys. Tulevaisuuden uskoa. Intoa. Yhdessä olemisen iloa kaikenikäisille. Viihtyisyyttä. Aktiivisuus. Mahdollistaja. Mahdollisuuksia. Järjestys. Olipa kiva kuulla, mitä täällä muuallakin on saatu aikaan. Ja mikä parasta, yhteistyön into syntyy siitä täällä maalla, että me tunnemme toisemme.